Niin, oh, miksi tämä ei onnistu nytten? Laitan Instagramin kuvan, @pinkkupinsku. Moikka! Tänään on jalkapallo Q&A:n vuoro. Laitan kuvan, @pinkkupinsku. Käykää seuraamassa, jos haluatte. Niin siinä kuvan, että laittakaa kysymyksiä mun jalkapalloharrastukseen liittyen. Niin tota, mulla on täällä vihkossa näitä. Semmonen kiva määrä. Teitä oikeesti kiinnosti. Mä sain ihan sika vähän ajan niinku, tai se oli ehkä 7 minuuttia se kuva siinä. Niin tota, tuli yli 300 kommenttia. Et niinku, teitä oikeesti kiinnosti kuulla. Tai te haluatte kuulla, että mun harrastuksesta. Mä oon ihan lukos tänään sunnuntai. Eiköhän aloiteta? Milloin sä aloitit pelaamaan jalkapalloa? Tää on mulle pikkusen epäselvä tän vastaus. Mutta musta tuntuu, että se oli joskus niin kun tossa, se oli toukokuussa. Vitsi kun mä en ole varma, onko se 5 vai 6 vuotta. Mikä on sun pelinumero? Mun pelinumero on 43. Sit on, se on niin kuin aina jännä, jos näkee jossain numero 43, niin sit on vaan silleen toi mun pelinumero. Et siitä on vaan tullut semmonen, että se on mun numero. Kertokaa tonne kuvaukseen, että mikä teidän pelinumero on, jos te pelaatte. Ihan mitä tahansa te pelaatte, niin mikä teidän pelinumero. Jos teillä on 43, niin ilmoittakaa se. Mikä on jalkapallossa parasta? Parhainta jalkapallossa on ehkä pelit, turnaukset. Ja parhainta niissä peleissä ja turnauksissa on se, että kun pääsee vaikuttaa siihen peliin oikeesti, niin kuin että sä oot siellä pelissä ja sä voit vaikuttaa, että tuleeks vastustaja, tai vai tekeeks vastustaja maalin vai teetteeks te maalin. Se on mun mielestä kivaa ja muutenkin näkee joukkueenlaisia, kun meillä on tosi hyvä yhteishenki oikein. Monta kertaa treenit viikossa? Meillä on 3 kertaa. Pahin tapaturma? No, ei mulla sille ole tapahtunut mitään, mut oon mä nyt kaatunut, oon mä tönitty sun muuta. Mut se oli ihan hirveet, kun yksi tuli, oi mun ihan kanallihalle, yksi tuli niinku näin jotenkin tähän silleen näin. Ja sitten mun leuka menee silleen niinku näin, niin mun lähtee tästä niinku hampaan reunasta palanen, tai semmonen, ei se on näkyvä tältä puolelta. Se ei ole niin näkyvä, mut se kumminkin lähti. Ja se vihlo niin paljon, ja sit mä vaan olin silleen, ja sit meni vaihtoon. Mun silmät vaan niinku, mä en itkenyt, mulla vaan luo vettä silmistä. Se oli hirveetä. Ja tää on ehkä aika tärkeä kysymys. Missä jengissä sä pelaat? Näytetäänpäs kuulemma. Ei missä se lo... IHK:ssa! I-HK! T02. Milloin sä ajattelit lopettaa? En mä sille ole sitä miettinyt, että niinku, et lopetan jossain vaiheessa. Mutta ainakin silloin, kun koko niinku mun kiinnostus on vaihtunut, että ei kiinnosta jalkapallo enää ja sitten kun oikeesti ei ole aikaa enää. Tää YouTube vie aikaa, mutta se on mitä enemmän kaikki YouTube-juttuja sen parempi, koska mä rakastan kaikkea niinku tehdä YouTuben kanssa kaikkea, tai YouTubessa tehdä kaikkea. Ja sitten koulu tietenkin, esim. Kun mä ainakin pyrin lukioon, niin sit se vie suurimman osan mun kaikista päivistä ja semmosta niin. Sitten jos ei sille ole enää aikaa. Mut se olisi kiva, että sitten on koulun ohella joku urheilulaji. Niin. Mut katsotaan, ei sitä ikin tiiä. Mä voin vaikka vuoden päästä vaihtaa koripalloa. Ei kukaan tiiä. Mä en saa mun omasta käsialasta selvää. Ootko ikinä saanut korttia? En ole ikinä saanut korttia. Se on hyvä juttu. Minkälaiset nappikset sulla on? Mä eikö liikkuu? Oho. Nää ei oo maailman kalleimmat ja hienoimmat kengät tai nappikset, mitkä voi olla. Mutta nää on kestänyt mulla, kun mä yleensä rikon kaikki kengät. Varsinkin nappikset, kun niillä pelataan. Tämmöset noikin. Osaatko pomputella? Heti kun kuvaan, niin on hirveet paineet. Miten pöytää? Oi, joi, joi, joi. Jotenkin.
Onko se joskus vaan skipannut treenit? On siis joskus nykyään en kyllä, että mulla on ihan oikea syy, jos mä oon pois treeneistä, mun niinku pienempän, jos ei oikeesti, tai mä en jaksanut lähteä, niin en mä mennyt. Koska mä ajattelin, että tää on harrastus, eikä sen niinku, että mä käyn täällä silloin kun mä haluun. Niinku, se on ihan ymmärrettävää, mutta nyt jos jää niinku pois paljon, niin sitten jää jälkeen. Kuinka hyvä sä oot omasta mielestäs? No, mä oon seminopeen juoksen mun mielestä. Ja kyllä mä jotenkin sitä palloa hallitsen, mutta en mä kyllä mikään superhyvä pelaaja, että mulla on niin paljon kehitettävää vielä kaikessa. Varsinkin syöttelyssä ja kaikkea. Mut kumminkin, kyllä mä osaan pelata. Kyllä mä tiedän mikä on jalkapallo ja niin, mut ei mua voi sanoa hyvä, niinku superhyväksi pelaajaksi. Seuraatko jalkapalloa esimerkiksi vaikka telkkarista? No kyllä mä silloin, jos on jotkut MM-kisat, niin kyllä mä niinku katon, mut en mä hirveä fani oo. Mä tiedän niinku Messi, Ronaldo, Neymar. Siinä ne varmaan olikin, et en mä niinku pelaajia tiedä, en mä niinku tosta muusta jalkapallosta tiedä, että tosta niinku... Tai siis en mä seuraa jalkapalloa silleen, että mä tiedän pelaajia. Ja Zlatan Ibrahimovic, se kans. Mikä jalkapallossa on huonointa? Huonointa jalkapallossa on, kun loukkaantuu. Ja sitten, jos moti on kokonaan lähtenyt, niin onneksi et sä oikeesti jaksa lähteä minnekään treeneihin, vaikka sit treeneissä onkin kivaa. Kumpi tulee ensin, YouTube vai jalkapallo? Jos mulla on nyt joku jalkapallo tapahtunut, kun mulla on vaikka nyt treenit torstaina, ja sit mulla on silloin joku YouTube-juttu, just samaan aikaan, niin kyllä mä menen sinne YouTube-juttuun, koska niitä on vähän harvemmin. Et musta tuntuu, että oikeesti YouTube menee kyllä edellä. Mutta on jalkapallokin aika tärkeä. Et YouTube on ehkä tässä, niin jalkapallo ihan tässä, ihan vähän tässä. Badam, bam, bam. Kiitos kysymyksistä. Ihanaa, kun teitä kiinnosti laittaa kysymyksiä ja semmoista. Mä yritän saada teille mahdollisimman usein videoita. Aina kun on aikaa, niin mä yritän miettiä YouTubea. Me nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian. Salis, moi moi! Miten eskimot suutelee? Ne tekee sen nenällään. Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Um...